No niin, kohta rupeaa rauta liikkumaan. Aamureenille tässä menossa. Otetaan voimaa ja nopeutta. Ja voihan sitä kimmosuuttakin ottaa. Näitä tarvitaan. Jep, katsellaan mitenkä reeni kulukkee. Kovasti. Terävästi. No niin. Aamureenit on tehty ja tässä lasten kanssa leikkikentällä. Leikkikentällä vähän leikitään. Aamureeni meni erittäin hyvin. Temposta, riipuksista. Satanen lähti todella terävästi. Ja näin piti lähteäkin, kun homman nimi oli Speed. Nopeutta. Ja ylöstyöntöä telineeltä otin 150 asti. Illalla olisi pitänyt ottaa nyt tänään niin isommilla painoilla lattiasta työntöä. Mutta kämmenestä on nahka. Nahan palanen lähtenyt irti, niin ei voi hirveänä rinnallevettoa tehdä. Niin otetaan vähän isommilla painolla telineeltä työntö iltareenissä. Jos vaikka 160 asti nousisi. Ja sitten kimmosuutta otetaan laina korkeushyppy. Että tämmöistä monipuolista reeniä. Ja sitähän se painonnosto on. Levossa ei kehity, vaikka sitä sanotaan. No kyllä sitä sielläkin välillä kehittyy, mutta kyllä se on vaan reenattavaa. Reenattavaa, että pääsee kuntoon. Ehkä tässä pitää jatkaa leikkihommia. Jep, katsotaan miten illalla rauta liikkuu. Kovasti nyt! Terevästi.